Hei taas. Tässä kohtaa kurssia me ruvetaankin katsomaan sitä puutarhaa semmoisena kokonaisuutena, joka rakentuu tietysti kasveista, mutta myös niiden väleistä, syvyyksistä ja kerroksista. Me pohditaan, että miksi paljas maa on ekologisesti ongelmallinen. Mitä tarkoittaa ihan konkreettisesti se kasvipeitteisyys? Ja miten sä voit rakentaa semmoisen istutusalueen, jossa ne kasvit tukee toisiaan eri tasoilla? Me käydään läpi myös maanhoitoa. Ei lannoitteiden kautta, vaan niiden kasvien kautta. Ja sitten harjoituksessa sä pääset suunnittelemaan oman semmoisen kerroksellisen alueesi. Tämän moduulin tavoite on auttaa sua näkemään se puutarha kolmiulotteisesti ja hoitamaan sitä kautta sitten fiksummin ja kevyemmin. Tervetuloa mukaan.